Hei rakkaat katsojat, tässä on valonviesti viikolle 2. Nostin sieltä jo enkelitarot-korttipakasta 3 korttia, jotka näkyvät siinä taustalla. Ja nostan vielä lisäksi Native Spirit Oracle-korttipakasta tarkentavia kortteja. Sieltä tuli ensi viikolle jo tuo ilmojen lähetti, tulen viitonen ja sitten uudistuminen arkkienkeli Jeremiel. Ja sitten matka, siis tommonen tutkimusmatka tai etsiminen, vision etsimistä. Haavoittunut parantuja. Dream Traveler. Olisikohan tämä sitten unelmien matkaaja vai unimatkaaja? Mutta siis tälle viikolle viestinä on, että voi tulla vaikeita uutisia, viivästymisiä tai muutoksia suunnitelmiin, tai sitten joku vaan töksäyttää totuuden tahdittomasti tuon ilmojen lähetin mukaan. Ja keskiössä on tuo tulen viitonen, eli taas on tämmöisiä mahdollisia konflikteja tai kilpailevia tavoitteita tai sitten hankalia yksityiskohtia. Mutta sitten uudistuminen on tuolla 3. korttina. Olisi siis aika sitten, jos saa näitä hankalia uutisia tai tulee viivästyksiä suunnitelmiin tai mitä muuta nyt voikin olla. Jos on itselläsi ja kumppanilla esimerkiksi vähän niin kuin ristiriitaisia tavoitteita, konflikteja toisten kanssa, niin on sitten aika vähän katsoa uudelleen ja arvioida tilannetta. Aika on siis lähteä uuteen suuntaan sen pohjalta, mitä viikko tuo tullessaan noissa haastavissa tilanteissa. Ja arvioidaan niitä haastavia tilanteita ja tarkistellaan faktoja. Luotetaan siihen, että ne kyllä menee sinne hyvään suuntaan. Eli itsellä voi olla jotakin haavoja vielä käsiteltävänä. Etsitään sitä oikeaa suuntaa tällä viikolla. Mutta kuitenkin mennään niitä unelmia kohti, runsautta kohti.
tarkistellaan tilannetta siltä pohjalta, että mikä johtaisi tänne meidän ihanaan paratiisiin. Mikä paratiisi sinulle onkaan. Mutta jos on jotakin haastetta, viivästystä, niin ne voi kääntää sitten tilannetta uudelleen arvioimalla omaksi hyväksi. Uudistutaan. Toivottavasti tästä oli sinulle apua. Palataan taas ensi viikolla uusien energioiden lukemiseen.